Morjesta vaan. Jahas, sitä tulikin kameraryhmä pikkasen aikaisemmin kuvaamaan, mitä mä kuvittelin. Mä oon tässä nyt edelleen vielä täällä takapajulassa ja tarkoitus olisi nyt lähteä käymään sitten tuolla Karhuvaarassa. Mutta ei se mitään. Mä voisin tässä nyt jo pikkuhiljaa lähteä tuonne päin ajelemaan, niin kerron nyt vähän sitten, mikä tässä on tilanne. Elikkä tosiaan Karhuvaaraan mummolaan olisi tarkoitus nyt lähteä käymään. Tuli ilmoitusta sieltä, että ovat lähteneet sitten äkkilomalle ulkomaille ja jättivät nyt sitten siis sen tilan sinne ihan tyhjilleen ja pistivät vaan sitten viestiä mulle, että sinähän varmaankin voit käydä sitten sitä tilaa hoitamassa. No, ei kai se tässä auta muu, kun sitten lähtee kahtoon, mikä siellä on tilanne. Pistetään se. Saadaanko me portti tosta vielä kiinni, ettei mene rosvot käymään. Joo, tosiaan, niin siellä pitäisi nyt lähteä sitten käymään ja katsoa vähän, että mikä se on se tilanne siellä. Mutta ei tässä mitään. Mä lähden, nähdään siellä sitten jonkin ajan kuluttua. No niin, tässä nyt ollaan menossa tuonne mummolaan ja katsotaan nyt vähän sitten siellä, että mikä siellä on tilanne. Katsotaanpas vieläkö mä muistan, miten sinne mentiin, kun ei siellä ole pitkiin aikoihin tullut käytyä. Tässä on taas muuten auto-ohjauksessa vähän häikkä, että ei mennä oikein tuo kääntyminen nyt taas sujua. Mutta onpas kasvanut tämäkin tie umpeen. Tai eiköhän me nyt tästä jotenkuten päästä. On kyllä tosiaan vähän nyt tuo ohjaus kyllä huono. Mutta no, katsotaanpas nyt, tullaan perille. Näin, ajetaan nyt vaikka ihan tuohon pihaan, kun ei tällä kertaa ole. Niin. Näin. Joo, miltäs täällä näyttää? Tossa on meillä ainakin heti peräkärry. Kukkia tänne on kans laiteltu aika paljon. Siinä on kaivo. Jaha, täällä on tota niin tuo kasvihuone. Tämmönen pikkunen. Mites sitten? Ai niin, mikäs täällä on muuten tilanne näissä? Joo, täällä ohra on valmis korjattavaksi. Rypsi ei taida olla vielä. Ei oo, se vielä kasvaa. Joo, että täällä pitäisi nyt sitten jotakin hommia ruveta tekemään. No, tosta nyt pystyisi heti ton ohran ottamaan pois. Käyväs kahtoo, minkälaisia työkoneita meillä täällä on. Eihän meillä ole täällä mitään. Mitäs juttuu tämä nyt sitten on? Onko tuolla toisessa? Toisella? Ei oo. On täällä joku vesisäiliö sentään. Ja täällä on näköjään. No dieseliä on. Totta, noin niin. Nyt pitää kuulkaa varmaan tehdä semmonen homma, että mäpäs pyörähän tuolla tuvassani. Mä käyn kahtoon, onko ne jättänyt mahdollisesti jonkinnäköistä viestiä. Joo, tuvassa tuli käytyä ja tosiaan oli jätetty viesti. Ja meillä on nyt sitten aikamoinen ongelma täällä. Nyt on ongelma oikein kunnolla. Eli niin kuin näette, mulla on tällä hetkellä rahaa 500, niin sen verran mulle oli nyt sitten jätetty sitä rahaa, että tuolla summalla pitäisi nyt olevinnaan ruveta niin kuin hoitamaan sitten jotakin asioita täällä. Ja tosiaan työkoneet on kuulemma kaikki myyty jo ajat sitten. Ja mä en nyt tiedä sitten, että mun pitäisi olevinnaan nyt sitten hoitaa niin kuin tätä
tilaa jollain tavalla, mutta saa nyt, mä en nyt tiedä kyllä, että mitä tästä tulee. Ja sitten vielä kaiken lisäksi oli laitettu viestiin semmoinen homma, että tällä tilalla tehdään sitten töitä sillä tavalla, niin kuin ne kuuluu tehdä. Eli tämä tarkoittaa sitä, että meillä ei ole sitten käytössä minkäännäköisiä apuvälineitä, jos ymmärrätte, mitä tarkoitan. Oh. Oli mulla sentään onneksi tuo moottorisaha mukana. Mitäs me nytte? Mitähän me nyt sitten oikein tässä nyt yritettäisiin tehdä? Rahaa joku 500 ja täällä olisi niinku ohrakin valmis korjattavaksi. Meillä ei ole traktori, meillä ei ole puimuri, meillä ei ole mitään. Että mitäs tässä nyt sitten niin kuin lähtisi yrittämään? Tuota noin. Hetkinen. Kyllä tämä nyt vähän näyttää siltä, että me joudutaan, kuulkaa. Meidän on pakko tehdä puutöitä. Ei auta. Katsotaanpas nyt sitten vielä. Hetkinen, katsotaan nyt kartasta ihan, että missä me ollaan. Mistä meidän nyt kannattaa sitä? Eli me ollaan täällä. No kyllä tossa niinku mehtäaluetta on. Joo. Vilkas tos vielä tosta. Mikäs meillä? Paljon meillä maksetaan puusta? Paljon puusta maksetaan? Hetkinen, täältähän me se nähdään. 3000 suurin piirte, että kyllä niistä nyt sitä rahaa tietysti saapi ihan jotenkuten. Tota noin. Pitäisikö mun tästä nyt sitten vaan ottaa ihan kokeeksi. Näin. Noin. Hetkinen, miten tää nyt toimii? Näin. Noin. Vieläkö tänne jäi oksia johonkin? Onks tossa? On. Sitten. Joo, katsotaanpas. Minkä verran me pystytään nyt sitten nostamaan tästä? En mä kukaan tiedä yhtään. 193 kiloa nousee tuosta. Aha, se ei enää nousekaan. Eli me joudutaan tekemään aika pieniä palasia kyllä tässä nyt. Näin. Otetaan muuten tuohon auton perään tuo peräkärry ja katsotaanpas, jos me päästäs saata se tuosta kyytiin. Siinä suurin piirtein. Näin.
Noin. Ei muuta kuin, ei se auta kuin ottaa tästä nyt vaan näitä puita tuonne kyytiin ja lähteä viemään sitten myytäväksi niitä. Tuosta noin ja... sinne. No, missä tuo meinas jäädä? Pysyisikö se siinä? Pysy se siinä. Näin ja... No, kyllä se siinä pysyy. Otetaanpas, olisiko tämä puu nyt sitten seuraava? Näin, tosta vaikka poikki. Vielä jäisi. Se ainakin vielä nousi. Vieläkö siihen mahtuu? Aika täyttä jo. Tää varmaan tänne auton kyytinkin laitella näitä. No, katsotaan siitä kyytiin nyt. Tuosta ja... noin. Sitten vaan tuonne. No, no nousepas nyt siitä. No eihän tää ku 50 kiloa, niin näin. Vielä tuosta. Noin. Kyllä siellä varmaan menis vielä vähän tuohon kyytiin. Taas toi koivu tuosta pois. Sitten... oho. Näin ja... no
siitä ei hirmu paljon kyllä tullutkaan. Pysyykö se siinä? Millä se siinä pysyy? Näin ja tuosta otetaan tuo vielä. Noin. Näin. Eiköhän me tehdä sillä tavalla, että mä käyn nyt heittää nuo tonne myyntipaikalle, niin nähdään siellä sitten hetken päästä. No niin, kohta saavutaan nyt perille tuo heating plantini. Meinas, että se maksaa kaikkein parhaiten nyt toistaiseksi näistä puista, niin käydään viemässä nyt nää tuonne, niin katsotaan saadaanko me näistä mitään nyt sitten. Katsotaanpas, mihinkä meidän pitää ajaa. Tuo. Tähän todennäköisesti. Oikein huikeat 1927 euroa saatiin nytten noista. Eikä tuolla nytten hirveästi kyllä juhlita. Katsotaanpas nytten. Tää varmaankin kyllä hakkee nyt sitten lisää puuta ja vilkastaanpas pikkasen tätä kaupan puolta, että mikä tässä nyt olisi sitten niin kuin kaikkein järkevintä tehdä. Katsotaanpas, onks me, minkälaisia perävaunuja meillä on täällä? Pystyisikö niitä autolla vettä? Mitä kaikkea täältä löytyy? Tossa olisi tuotahan pystyisi autolla vettä. Menisikö tohon yhtään enempi? 3150 on niinku toi tilavuus. Niin. Se maksas 1600. Tähän menis kyllä enempi mitä tuho peräkärry. Hei, tehäänpä tämmönen juttu. Tuohan se nyt onkin. Näin. Joo, testataanpas nyt vielä ensin. Saadaan se varmasti tuonne. Se on ikävä juttu, että jos me ostetaan tuo ja, tai no mehän ostettiin jo. Ikävä juttu sitten, että jos ei se käykään tuo. Katsotaan, saadaanko me sen kiinni siihen. Onko se siinä? Olisiko se tuossa? Joo. Tehdään tämmönen. Tuo me, mitäs me tälle tehdään? Myytäisikö pois? Joo, me saatiin siitä 1589 euroa nytten. Ei me tuota tarvita nyt tätä. Lähetään nyt sitten tämmöisellä kärrilläni hakemaan lisää niitä puita. No niin, tästä lähtisi nyt sitten seuraava kuorma. Kyllä tähän ainakin tuohon kärryyn niin ihan selkeästi, niin paljon enempihän tuohon mahtuu. Katsotaan kyllä nyt näistä varmaan pikkasen enempi ainakin sitä rahaa luulisi saavan. Että
Katsotaan vaikka hetken päästä, kunhan päästään sinne, niin paljonko myös saadaan. No niin, nyt tullaan tähän myyntipaikalle, niin katsotaanpas, minkä verran tästä nyt sitten saisi noita euroja. Katsotaanpas. Ei tolkaa tuohon. No eiköhän se tuosta luulisi ottavanne. Joho, 3 000. Meillä on pulkkaa nyt jo 5400 nyt kerättynä. Oho, jätin kiinni. Elikkä semmonen 3 000 olisi nyt sitten aina yksi kuorma. Ja mä tossa pikkasen nyt sitten mietin sitä, että ajetaanpas vaikka tuohon kaupan pihaan nyt alustavasti. Ajetaanpa tuohon noin, niin vilkastaanpas sadonkorjuukoneita, että mikä olisi halvin, mitä löytyy. 6 000 olisi rahaa. Ei nyt, ei kyllä näytä hyvältä. 23 000 on tuommoinen. Ihan kauheen näköinen laitos, mutta mikä siinä on? Paljon siinä on? 3 000 litraa on tuo tilavuus. Tuo olisi niinku halavin. Ei kun on tossa vielä halvempi, 19 000. Joo. Paljon tässä on tilavuus? 2,3 kuutio, kun se on. Joo, kyllähän tuo vähän siltä nyt näyttää, että tuossa saa vielä useammankin kerran noita puita kuskata. Tai enköhän mä tee nyt sitten sillä tavalla, että mä todennäköisesti nyt sitten kameran ulkopuolella tuosta samalta alueelta, niin koitan sitten noita puita pätkiä ja viiä tuonne kaupalle. Katsotaan sitten vaikka, kunhan mä saan pikkasen kerättyä tuota rahaa, niin jatketaan sitten tätä hommaa uudestaan. Ei muuta kuin heippa vaan!